Joo. Tuli tänne Kiimingin kuppeeseen jääliin. Sain vinkin tossa pari viikkoa sitten. Täällä olisi tämmönen konehuutokauppa. Tulin kattoo mitä täällä on. Eli täällä tuossa muutamia raktoreita pitäisi olla, mutta sitten aika paljon on työkoneita ilmeisesti ja tämmöistä pajaa tavaraa myynnissä, niin käydään vähän kahtelleen mitä täällä on. Katsotaan tuleeko ostettua mitään, toivon mukaan ei. Siinä on sitten tuota ensimmäinen raktori, eli 3-tonninen Fordi. Kapriolette mallia. Silleen suhkot suora peltinen vekootin tuo näyttää oleva. Ihan selvästi on maalattu nyt ihan hiljattain. Kyllä tulee jotain osumia joskus tullut. Kopsahtanut kiveen tää kanto. Tuossakin joitakin vähän käyty korjaamassa tuossa. Tuo ohjaus simpukka, niin on se pieni verrattuna se valametin simpukka. Rakenne vähän erilainen. Niin, kaikki myy ilman pohjahintaa, eli ihan perinteinen huutokauppa. Ostajat määrää hinnan. Tämmönen Vortikin voi lähteä ihan edullisesti tai sitten menee kalliiksi. Paljonko on tunteja Vortissa? Jos pitää mittaripäksi, 4100 karkeasti. Eli ei ole silleen tunteja paljon, jos mittari pitää paikka, mutta kyllä renkaat on aika silleen, että eipä niitä renkaista aina tiedä, onko ne alakoperäiset vai ei. Tuollakin on vähän harjaterästä pantu vetovarsi, se on hommissa joskus ratkennut. No ronkatkin, niin, eli nuo panjot, niin on ne pienet verrattuna valametin panjoihin. Kuitenkin saman koko luokan raktori melkein on. Lokaasojat on siistit ja pellit on silleen, niin silmässä entisönti on sitten helvetty. Virallista huutokaupan alkamista, niin tiedottelen teille näitä huutokauppa-asioita. David Browsi 50 implementiikki. Ei tiennyt vuosimalli, ei pato mitään niinku tietoja näihin raktoreihin nyt. Rekisterissä oleva kampeja. On tätäkin vähän vissiin maalattu. Siistimmäksi. Niin kun se on maksettu, niin täällä on katsastuskonttorin henkilökuntaa paikalle. Pitää heti mennä suoraan ja siirtää se oppiin nimiin, ettei tarvitse niiden paperien kanssa pallotella. On se jännä tuon rakenne, miten se on niin heti erilainen Vorti ja Taavetti ja sitten vaikka Valamettiin verrattuna. Suoraan teidän nimiin, niin saa komiasti mennä kotiin ja rekrytteliotteen kanssa. Kato, emäntä, mulla on kyllä mulle traktori ja oma. Tätäkin on vähän entisöity, kun on kromia kiiltää noissa mittareissa. Käykö pakkeen huutonumero? Kyllä. Sitten raktorikaivuri. Onkohan tuo valametin alustalla vai minkä alustalla on tuo nyt oli? Ihan iso kokoinen konehan tuo on. Konepaja Syvänen on tehnyt ainakin runkoa ja kaivuri osuttavara. Siinä on öljysäiliö keulassa tuossa. Palluöljysuodat ilmeisesti. Siinä olisi entisöintiä kun tämmösen laittaa. Ja näistä tuotteista. Hydraulinen ohjaus on. Me emme voi tietää mitä, mikä kunto siellä on, mutta josta tiedetään ja jota on käynnistetty, niin niistä voidaan kertoa. Joo, kertoo tuolla, että kunnosta ei ole tietoa hirveästi näistä meidän. Kyllähän siellä öljy tihkuu vähän joka reiästä, niin kuin tyypillistä on, kun on letkut kovettuu ja pykii ja tiivisteet rupeaa fuskaamaan.
on iso tuo kaivupää. Pitkä ulottuvuus. Nopeasti katsottuna ei pahoja ratkeamiakka ole puomistossa, mutta kyllä varmasti tekemistä on, kun tämmösen laittaa. Kyllä sillä on töitä tehty varmaan tällä koneella. Onko tuo se? Eikö tuo uuden mallin pistokin, mutta se oli se Valametin vanha pistokin. Talmun valot on vielä tossa tallessa. Raskata ressuja, moottorinsa, rattorin kettinkiä löytyy. Nuokin on harmi, kun niistä ei tiedä, minkä kokoisia nuo kettingit on. Vähän hankala mennä huutelemaan. Sitten on tuossa yksiipinen aura. Kotti tehdä Valametilla pottupelto. Karhia löytyy. Kronosta. Halakasuruuvia. Nuo ne on vaarallisia vehkejä. Rattorin renkkaita levikevanteille. Täällä on raktoreita ja mukua ja lastenmentiä. Kahmari mehtäkuun. Joku on jo kahvimukinkin laittanut. Yllätyspusseja. Ilmeisesti auton varaosia on noissa pusseissa. Voimansakset. Peräkärryä on ja työkaluja, kaasupullokärryä. Kärrylätkä. Lokupyöriä ja renkkaita. No ei, se on mäkin myyvään vissiin tämmösenä lavana tänä osaa meidän. Siellä on uusia kiintoavaa. Siinä on kasa erinäisiä auto-osia. Kuumavesipesurin lavori ilmeisesti. Tilatankkia löytyy. Näitähän on torjissa paljon näitä tilatankkia. Lommo tullut, kaatunut puu varmaan tuohon päähän. Traktori etukuormalla kopsautettu. Puusorvia on ja... Tuossa on veikki. Veikki laitettu. Mikä hemmetti. Kiikku levy. Lasten leikkiväline. On joku jaksanut rakentaa tuommoinen. Raivureita ja rimmereitä. Taas tämmösiä osaa kokonaisuuksia. Sitsivälineitä, kypäriä, mikkilankaa. Sähköpyörähitosissa. Lautasnittokone nokka. Tämä vissi on vähän tämmönen järeempi vesakkoleikkuri tämä lautaskone. Tosiaan kun sen kaivinkoneesta arosta on käytellyt ja testannut, tuli paljon kommentteja, että olisit laittanut lautaskonneen, mutta kyllähän lautaskonneet munasit taitaa olla aika rajuja laitteita. Toki tämä on aika iso semmonen, ei tämä mikä pieni ole. Äkkiä se lautaskone on järeempi kuin semmonen sormikone. Siinäkin on vanha karhi. Kaivettu. Metähän sitä sammalletkin on vielä tuossakin. Kaivinkoneen kauhoja on. Vähän liian isoimmanen kopelkko. Siinäpä on väkliä puriista. Kaksi sylinteriä vastakkain. Ja... Niin, on kaksi tuommoista sylinteriä. Tuolla voi jotakin litistää tuolla koneella. Niin isot sylinterit, että varmasti laakerit menneet paikalle. Tuo olisi kyllä monasti kätevä. Prässive. Mikäs se tämä?
itse tehty konehan tuo. Se on hydraulikka sylinteri 2 toiminen on tuossa. Tuommoinen peltilaatikko. Mikä ihme leikkuri se tämmönen on? On joku paalileikkuri vai mikä tuo on? Tuo nousee tuo häkkyrä ylös. Sylinterillä sitten voi murskata noilla sormilla tuo. Lattaraavasta tehty. Mikä ihme leikkuri lie? Siinä on sitten majurin moottoria ja renkaita. Ja kuulin tuossa, että nämä ei ole suoranaisesti myynnissä tässä huutokaupassa, mutta voi ja myyä, jos on jollakin kiinnostusta tämmöisiin vehkeisiin. Siinä on sitten vissiin tiilikatta kaakelileikkuri juttuu. Autojannehän on toiminut, minkä nimen alla nämä kaikki tavallaan on tässä, niin toiminut jo 15 vuotta. Siinä on toinen kaakeli. Hän on tapana kierrellä tuommoisia erilaisia paikkoja, missä myyään isommassa määrin tavaraa. Ja nyt se antaa mahdollisuuden heille ottaa niitä pienemmissä eri. Siinä on vähän isompi laipalla oleva jonti. Jälleen uudestaan käyttöön. Siinä on pappis. Elikkä Jannelta se on ekoteko. Tänä päivänähän täällä on traktoreita, autoja, 4000 kilometriä, työkaluja. Ynnä muuta. En voi kaikkea edes luetella. Siinä on vähän pidemmän kaavan mukaan olevaa tavaraa. Joulutähtiä, vähäksi aikaa, retkiistumia, sitten täällä on suihkusetti ja vaikka mitä tästä tarjouksia. Uppopumppua, tuhkakuppeja uusia ja lautasia. Hei, tarjouksia tästä paketista. Ompelukoneekin, siinä mieli oikein. 5 euroa tarjottu, 5 euroa ensimmäinen kerta. 5 euroa toinen kerta, 10 euroa, 10 euroa ensimmäinen kerta. 10 euroa toinen kerta ja 10 euroa, täällä on muitakin pumppuja ja 10 euroa, lisäkönä koko ajan tavaraa, onko ne kaikki tähän? 15 euroa polkupyörä teline, lamppu, 15 euroa ensimmäinen kerta, 15 euroa toinen kerta, koko paketti, 20 euroa ensimmäinen kerta, 20 euroa toinen kerta, 20 euroa. Kolmas kerta ja numerolle 44. Aggregaatti ja inventteri. Onko? Oho! Nyt saadaan tuota isoa virtaa pienen. 50 euroa tarjottu. 60 euroa tarjottu. 80 euroa tarjottu. 90 euroa. 210. 210 ensimmäinen kerta. 210 toinen kerta. Ja 210. Kolmas kerta ja numerolla 15. 50. Vähällä kyllä lähet. Jostapa se on hienosti lähet. Ja se satanen, joo. Tuhat euroa tuli ja näyttää, että Pentti on ajellut tämmösen. 1000 euroa ensimmäinen kerta. 1050. 1050 ensimmäinen kerta. 1050 toinen kerta, 1600 toinen kerta, 1700, 1700 ensimmäinen kerta, 1700 toinen kerta, 1700 kolmas kerta ja meni minun kotikuntaan. Saako Pentti lainata? Joo, pojat ajoi eilen tänne. Mikä opettaja, mikä tämä on? No joka tietää, niin rupeaa ostaa. Hei, tarjouksia. 10 euroa tarjottu. 10 euroa ensimmäinen kerta. Kivisaha, eikö? 10 euroa ensimmäinen kerta. 10 euroa toinen kerta. 15 euroa. 35.
35 ensimmäinen kerta, 35 toinen kerta ja 35 kolmas kerta. Kulkee, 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 tiellä oman länteen kulkee, ajoamme estää ei saa. Elää kyllä käynnistä, me istumme. Se on niin varma peli, että... Ford, kolme tonne. Vaikka Marskin maljan pistää tuohon päälle, niin ei tärisi. Talousvikaana. Polttoainesuodatin vähän tiputtaa, että ei niin kovin vakaava. Siitä tarjouksia traktorista ja vuosimalli on tällä Fordilla. No mutta eipä sitä tarvitse tietääkään. Tarjouksia Fordista. Lähdetään liikkeelle. 500 euroa tarjottu. Tonni. 1000 euroa. 1500. 1600. 1700. 2000. 2000. 2100. 2100 ensimmäinen kerta. 2200 ensimmäinen kerta. 2200 toinen kerta. Nyt vuorti on halas. 2200. Lähtekää liikkeelle. 2200 ensimmäinen kerta. 2300. 2300 ensimmäinen kerta. 2300 toinen kerta. 2300. 2400. 2400 ensimmäinen kerta. 2500. 2500 ensimmäinen kerta. 2500 toinen kerta. 2500. 2500. Kolmas kerta. Nyt meni halavalla. 2500 ja numerolla oli 97. Tuolta saapuu Davi. Tuolta saapuu Davi Brown, Davi Brown. Riemulla rajalla saa Taavetilla ajaa. Mitä me hetkinen tässä on? Se on poppoa ja neloskonneellakin. Ja korjan värin. Ei oo hukkaan, kun käy metässä mutkasta. Tarjouksia tuosta. Lähetään menemään reilusti eteen. 500 tonni. 1000 euroa tarjottu. 1000 euroa ensimmäinen kerta. 1000 euroa toinen kerta. 1100. 1100 euroa. 1100 euroa ensimmäinen kerta. 1100 toinen kerta. 1100, halavalla menee rattori, no 5-6 tonnia järkiä, eikö? 1100 euroa, kun se on. 1100 ensimmäinen kerta. 1400. 1400 ensimmäinen kerta. 1450. 1450 ensimmäinen kerta. 1450 toinen kerta. Ja 1450. Merkki puuttuu. Kolmas kerta. Ei ollut. Se meni siis ihan oikeasti tosi halalle. Mutta se... Oi oi. No nytten poja. Jos harrastaa kullankaivua, käy siihen. Jos haluaa harrastaa maanviljelyä, käy. Pihahommin käy. Kaikkeen käy. Tarjouksia tuosta. Traktori kaivuri Valmet 864. 500 euroa tarjottu. Vastapaino 600. 600 ensimmäinen kerta. 700. 800. Tonne. 1000 euroa. 1000 euroa. 1100. 1100 ensimmäinen kerta. 1100 toinen kerta. 1100. 1200. 1200 ensimmäinen kerta. 1200 toinen kerta. 1250, 2250 ensimmäinen kerta, 2250 toinen kerta ja 2300 ensimmäinen kerta, 2300 toinen kerta, 2300.
Kolmas kerta. Onneksi olkoon. Joo, siinä oli rattoretti huuto ja tuota Fordi meni yllättävän kovaa hintaa ja Taavetti meni kohtalaisella ja tuo rattorikaivuri sitten, en tiedä oliko vähän kovaa hinta, mutta onhan siinä rautaa tietenkin mukaan. No joo, siinä oli vähän huutokauppaa jäälissä ja saisi jotain pikku tavaraa vielä vaikka kuinka paljon, niin eikä siinä. Se oli semmonen lauantaipäivä. Se on moro.